Lasse Virje, me ollaan nyt täällä Myrskylässä jo 50. lastenhölkkä. Minkälaisia muistoja sulla on ensimmäisestä lastenhölkästä? No, mulla on oikeastaan sellainen muisto, kun ennen tätä nimeä kantavaa juoksua on niin sanottu Kiparkatin piikki, eli tämän paikan nimen mukaan oli sitä, ja sitten juostiin muutamana vuonna ennen, ja sitten Münchenin kisojen jälkeen sitten tuli joku tarve, että pitää nimi muuttaa. Se oli aika hieno tarve oikeastaan, kyllä täytyy sanoa. Mutta mitä Lasselle kuuluu tänä päivänä? No ei mitään, päivä kerrallaan tässä eletään ja vähän nuorisoa täytyy jeesata vähän jollain konstilaina. Välillä vähän töissä ja välillä lapsellikkana. Ollaan täällä Myrskylässä ja sanoit, että ihan päivä kerrallaan. Sulla on ikää jo reilut 70 vuotta. Mites pidät itse kunnostas huolta? No kyllä se vähän huonoa meinaa olla, että mä en juoksemassa käy, mutta aina silloin tällöin vähän kävelemään ja sitten tämmöistä hyötyliikuntaa sitten vähän. Mä olen ymmärtänyt, että sä, niin kuin tuossa äskenkin sanoit, että teet vielä töitä silloin tällöin. No aina silloin tällöin pitää nuorempaa porukkaa jeesata. Ja miten nyt kun ajatellaan taas tätä Suomen kestävyysjuoksun tasoa, niin miten sä kommentoisit sitä? No ei, se sanotaan, että harrastajia on liian vähän ja sellaista keskenäistä kilpailua pitäisi saada lisää että, mutta porukkaa. Tuossa kun katseltiin tämän kesän kilpailukalenteria, niin näytti vähän, ettei kympin juoksuja ollut ollenkaan, vai oliko muutama vain, että miten sä siihen näkisit? No tietysti se on näin. Kympin juoksija on niin ikävä juttu, että se vähenee koko ajan, mutta tietenkin olosuhteet muuttuu ja sanotaan, kun joku ei ole harrastajia, niin ei niin tietysti kannata järjestää sitä. No tuon katsottiin Suomi-Ruotsi maaotteluakin, niin naisten kymppi juostiin maatiekymppinä, niin olisiko se pitänyt olla radalla? No se on sellainen kaksipiippunen juttu. Että... No jos vielä mennään hetken niin kuin sun lapsuuteen ja tuommoisia, niin mikä oli sun lapsuuden liikkuminen ja mistä tuli hyvä juoksija? Mulla oli synnyinkodin lähellä oli urheilukenttä ja sitten oli hyvä maasto, missä nyt sitten myöhemmässäkin vaiheessa treenasin aika paljon. Niin mä silloin ei ollut kaikenlaisia pelejä ja muita vehkeitä, niin silloin oli, se liikunta oli aika tärkeä. Niin kuin harrastusmuotona. Harrastusmuotona monestikin ja siitä sitten kimpos, kellekä kimpos. Mulla on myös semmoinen mielikuva, että sä harrastit myöskin hiihtoa. Harrastin hiihtoa, joo. Ja olemme hypännyt muutaman metrin mäkeäkin. Ja... Tää olikin ihan varmaan ihan uusi tieto. Ai joo. Lasse Vireen mäkihyppäjä ei tullut ihan... Meillä oli siis samalla mäellä, missä mä harjoittelin paljon, niin siellä oli hyppyrimäki sitten. Ja tässähän oli, tässä Kiparkatin paikassa oli kans hyppyrimäki. Elikkä mäkihyppy, miten on, että nuorten pitäisi niinku monipuolisesti sun mielestä liikkua? Joo, mutta nykyään niin mäkiähän on aika vähäsen, että täytyy melkein jo olla niinku innostunut siitä, että jaksaa hakea, missä pääsee hyppimään. No, miten sä näet 50 vuotta Lassen hölkkää, niin eikö tämä aika hieno tapahtuma? Onhan se tietysti pitkä tapahtuma ja sanotaan, että hyvin on niin kuin väki liikkunut, että täällä on ollut vähän enemmän väliä ja vähän vähemmän väliä. Tuossa täällä on ollut maailmankuuluja juoksijoita sun lisäksi. Tänään on Frank Sorter. Mistä ihmeestä Frank on tänne keksinyt tulla? No, me oltiin kevättalvella, tai mä olin Amerikassa kevättalvella yhdessä tapahtumissa, Frank oli siellä ja sitten asuttiin viikonpäivät samassa taloudessa tavallaan ja sieltä tuli sitten juttua, että tämmöinen tapahtuma on ja heillä oli ollut suunnitelmissa, että he tulee Suomeen vierailulle muuteskin. Ja Frankhan on käynyt Suomessa myöskin, ymmärtääks sua? On käynyt, joo. Onko hän niin suomalaisuuden ystävä sitten? Siitä mä en sanoa. Täytyisi hänet kysyä. Joo. Mutta kaiken kaikkiaan niin ensi vuonna on jälleen tää hölkkä ja sut nähdään sieltä. Toivon mukaan. Joo. Mutta oikeastaan vielä loppuun, jos sulla on joku vinkki antaa ihmiselle, joka haluaisi lähteä vaikkapa ensi vuoden tänne juoksuun, niin minkälainen vinkki? Ei. Siinä kun aloittelee hiljaa ja säännöllisesti, niin se on niin kuin se paras. Että se on niin kuin se että halu tehdä sitä juoksua ja aina kivempi juosta mitä paremmassa kunnossa on ja kunto kasvaa pikkuhiljaa.
Sulla oli itsellä aikanaan varmaankin niin aika suuret nuo kilometrimäärät vuosittain. Miten paljon niin harjoittelit vuodessa? No sanotaan, että parhaat kilometrit määrät oli päälle 8000 ja sitten puhutaan 5000 molemmin puolin. Onko nykyjuoksijat, harrastajako tai juokseeko ne liian vähän vai liian paljon? Tuohon mä en osaa sanoa, että mitä ne tekee, kun mä en tiedä oikeastaan kenenkään harjoittelun määriä, että millä on. Mut hei, kiitos Lasse, tää oli kiva tavata sut jälleen ja oikein paljon kiitoksia. Tsemppiä kaikille niin kuin tässä syksyyn. Hyvä, kiitos. Aloitetaan alusta. Esa Ukkola, me ollaan nyt täällä Myrskylässä ja Myrskylän, onko tämä nyt Lasse Virren hölkkä ja 50. Joo, juhlahölkkä on alkamassa. Hienoa, että täällä on juhlakunniassa näin paljon porukkaa paikalla, että yli 600 ilmoittautunutta on tullut. Mahtava juttu. Sä toimit Myrskylässä kunnanjohtajana, niin miten sä näet tällaisen niin kuin liikunnan tällä hetkellä täällä Myrskylässä? No, täällähän on ihan mahtava. Kun täällä on tämmöinen aktiivinen seura kuin Myrskylän Myrsky, joka järjestää tällaisia tapahtumia liikuntaa ympäri vuoden ja lajikirjo on tosi laaja. Että ei voi sanoa, että jos ollaan pienessä kylässä, niin ei ole mitään tekemistä. Että kyllä Myrskylässä tekemistä riittää, että nämä järjestöt pitää sitä huoleen ja Myrsky on ihan niin kuin siinä ykkönen. No täällä Myrskylässä on sitten myöskin niin kuin tämä Lassen hölkkä, Lasse Virreen, niin miten sä näet sitten tämän Lasse Virreenin esimerkin täällä Myrskylässä? Itselle henkilökohtaisesti olin 7-vuotias silloin 72, kun ensimmäiset mitallit tuli, niin sehän oli niin kuin, se jäi verkkokalvoille niin kuin ikuisiksi ajoiksi ne tapahtumat ja tietysti niin kuin se oli ensimmäinen asia, mitä Myrskylästä tiesin silloin, kun tänne tuli ja hakeudun töihin. Ja sillä on tosi iso merkitys kyllä, että Myrskylä muistetaan kyllä ja tiedetään Lasse Virreenin hienosta juoksuista. Eikö tämä aika hienoa sitten, jos mä ajattelin, niin olisin itse myrskyläläinen, niin Lasse asuu edelleenkin täällä? Joo, asuu Myrskylässä ja se on hienoa ja vaikuttaa täällä ja perhe ja niin poispäin, niin se on tosi, tosi hieno homma. Sulla on itsellä myöskin numero tuossa rinnalla. Täällä on. Eli sä oot itse myöskin tällainen kuntoilija, voidaanko sanoa, Kalevan kierrosta ja kaikennäköistä muuta tällaista. Miten sä näet kuntoilun tänä päivänä noin yleisesti ottaen suomalaisten joukossa? No kyllä se on äärimmäisen tärkeä niin kuin ihmisten. Et mullekin itselle henkilökohtaisesti niin tärkein on siinä, niin kun, että se antaa niin kun, tämmöisiä henkistä voimavaraa ja jaksamista liikuntaa, että sitä puolta pitäisi korostaa vielä enemmän, että kuinka tärkeää se on niin kun nupille, mutta sitten tietysti se, että pysyy fyysisesti niin kun toimintakykyisenä läpi elämän, niin se on niin kun ihan äärimmäisen tärkeä juttu. Sillä on valtava kansantaloudellinen merkitys, mutta niin kun yksilötasolla iso merkitys semmoiseen onnelliseen elämään, että ihan ykkösasioita mun elämässä. No sun elämässä. Mites me ajatellaan sit sillä lailla, että työelämässä varsinkin olevat, niin liikkuvatko he tarpeeksi? Se taitaa olla niin, että se on polarisoitunut. Että on paljon sellaisia ihmisiä, jotka liikkuu tosi paljon ja se on aktiivista ja osa elämää ja viikoittaista kalenteria se liikunta, mutta sitten on ihmisiä, joilta se on jäänyt kokonaan pois jostain syystä. Elämän ruuhkavuodet on sellaiset ja se kynnys lähteä sitten uudestaan on korkea, mutta toivon hartaasti, että se kipinä vielä leviää ja jatkuu ja hyöty liikuntaa. Eihän kaiken tarvitse olla tällaista numerolappurinnassa menemistä, että oleellista, että pitää tossut jalkaa ja lähteä ovesta ulos. Se on se ensimmäinen kynnys, mikä on kuitenkin aika helppo ylittää. Ja miten nyt niin kuin vielä työelämää ajatellaan, niin sä oot kuitenkin päättävässä elimessä. Miten saataisiin sitten siellä teidän työpaikoilla ja siellä kunnan työntekijät liikkumaan? No, kyllä niin kuin Myrskylässä se on ihan strategia kirjattu, tämmöinen liikkuva kuntalainen ja liikkuvat työntekijät. Ja se pyritään eri tavoin mahdollistamaan niin kuin liikuntaseteleillä ja niin poispäin. Ja sitten tietysti kunta yhteistyössä Myrskyn kanssa niin pitää näitä olosuhteita täällä yllä, että olisi mahdollista liikkua. Että tässäkin se seurayhteistyö on tosi, tosi tärkeä, että kunta ei yksin pystyisi pieni kunta niin kuin pitämään yllä tällaista näin hyvää niin kuin infraliikuntaa, kun nyt sitten yhteistyössä tämmöisen aktiivisen seuran kanssa pystytään tekemään.
Eli aktiivisen seuran järjestämä Lassen Hölkkä alkaa aivan juuri nyt kohta. Ja sä lähet sinne. Ei muuta kuin tsemppiä matkaan. Kiitos.